Mä mummo. Moi, me ollaan nyt kuvaamassa tätä meidän Halloween-seikkailua. Joo, joo. Me jostain kumman syystä me ei olla vieläkään saatu mitään. Me kuvataan jollain Me yritettiin saada tämmöseen pikku koriin karttia, joo. Mut siihen ei varmaan mahu mitään. Jatketaan meidän matkaa. Hei, toi keltainen! Toi keltainen talo. Mennään vaikka siihen kokeen. Se saattaa vähän tehdä. No niin, jatketaan. Mun. Joo, matki. Niin on reidit. Simpa, ärsyttävä. Kokeillaanko mitä tää on veikä? No joo. Tak. No, okay. Ihanaa! Nyt me vähän ruvetaan karkkivaa keppostelemaan. Keppostelemaan vai karkkistelemaan? Noin. No niin, mennään ylös. Aha, toi on vielä auki. Katsos vaan, en mä huomannut. Joo. Mitä kengät? Mä hetki mun kiinni. Onks tää ketään? Ei ketään. Vähän hassua. Joo. En mä nyt halus murtautua kenenkään himaa, mut... Katso. Mitäs tää? Mä otan. No niin. Mä ajattelin kuvaa välillä. Sotkusta. Ihan pitää olla riahunut joku. Kaikki valot kyllä. Ihan kuin olisi joku lastenhuone. Niin, Tää on vähän aikaa sitten. Hei, musta tuntuu, että meidän pitäisi nyt lähteä täältä. Mä en oikein tykkää tästä paikasta. Toisaalta olisin täällä aika kiva vähän käydä tutkiskelemassa. No, tutkiskellaan sitten. Tai itse asiassa nyt. No joo, nyt. Varmaan voidaan kuvaa tutkiskelemaan. Tää on ihan sika-outo paikka. Joo. Lapset on kadonnut. Joo, ihan. Tää on ihan psykopaikka. Häivytään täältä helvettiin. Oikeesti. Mä haluan painua täältä pois. Hei, jumala on. Nyt meidän pitää lähteä pois.